Koiran luovutusmuistiinpanot ovat kätevät, jos olet luovuttamassa pentua tai aikuistakin koiraa. Tässä esimerkkejä asioista, joita luovutuksen mukana siirtyviin luovutusmuistiinpanoihin voi kirjata. Koiran luovutustoiminto aloitetaan klikkaamalla 3 pistettä kuvan osoittamasta paikasta. Klikkaa sitten Luovuta koira. Anna sitten se vastaanottajan sähköposti, jolla hän on kirjautuneena omaan Priidoonsa. Sovellus pyytää vielä vahvistamaan siirron, eli vahingossa tämä ei pääse tapahtumaan. Nyt koira on kopioitunut uuden omistajan Priidoon. Luovutusmuistiinpanot löytyvät nuolen osoittamasta paikasta. Mikä sitten siirtyy ja mikä ei? Tässä luetteloa asioista. Merkittävää on, että luovuttajalla säilyvät ne tiedot, joita hänellä luovutushetkellä on. Jos haluat käyttää mieluummin tietokonetta tietojen tallentamiseen, kirjaudu Priidon selainversion osoitteessa priidoapp.com.